Merhealissa elämä on halpaa ja taistelu raudoittajien arkea. Taistelussa heitä sitoo kuitenkin säännöt. Käydään läpi, mitä ne ovat. Dragonbaneissa taistelut etenevät nopeasti vuorosta toiseen. Toimintoja on vähän, mutta jokaisella toiminnolla on tiukka tarkoitus. Me ollaan tehty pieniä muokkauksia, joilla me tuodaan tämä järjestelmä Merhealiin sopivaksi. Meidän pelissä kaikilla hahmoilla on vapaa järjestys, mutta toimintoja on vain yksi vuorossa kutakin hahmoa kohti. Yleisimpiä toimintoja voi olla hyökkääminen, piiloutuminen tai avunanto liittolaiselle, mutta toiminto voi olla mitä tahansa pelaajan mieleen juolahtaa. Dragonbaneissa kaikki taistelut alkavat aloitteesta, eli siitä, että pelaajat ja viholliset saavat oman kortin eteensä. Kortin lukumäärä määrittää taisteluvuorojen järjestyksen, ja korttinsa käytettyään on myös käyttänyt oman yhden toimintonsa taistelukierroksen aikana. Merhealissa pelinjohtaja heittää alkuun nopalla, saavatko raudoittajat aloitteen vai viholliset. Kortteja ei ole, vaan meillä järjestys on tästä eteenpäin vapaa, mutta toimintoja on ainoastaan se yksi. Dragonbaneissa ja Merhealissa toiminnot noudattavat samoja sääntöjä. Niihin voi lukeutua taisteleminen, piiloutuminen, liittolaisen avustaminen tai jonkin käsillä olevan työkalun käyttö. Toiminnosta voi hyötyä myös oman vuoronsa ulkopuolella, sillä sitä voi käyttää väistämiseen tai torjumiseen, mikäli joutuu vihollisen hyökkäyksen kohteeksi. On syytä kuitenkin miettiä, voiko ainoan toiminnon käyttää kiivaassa tilanteessa vain puolustautumiseen. Hyökkäykset heitetään tuttuun tapaan D20 taistelutaitoja hyödyntäen. Vahinko heitetään eri nopilla, joiden silmäluku määrittää, kuinka paljon vihollinen ottaa vahinkoa omiin osumapisteisiinsä. Merhealissa vahinko on virtaviivaistettu haavaan ja syvään haavaan. Jos yhdestä vahinkonopissa on 4 tai enemmän, kyseessä on haava. Jos useammassa on 4 tai enemmän, kyseessä on syvä haava. Dragonbaneissa jokaisella hahmolla on osumapisteet, jotka kestävyys määrittelee. Merhealissa osumapisteiden sijaan on kestokyky, joka määrittää, montako haavaa tai syvää haavaa hahmo pystyy ottamaan ennen kriittistä tilaa. Jos hahmon haavat tulevat täyteen tai osumapisteet loppuvat, hahmo on kriittisessä tilassa. Tällöin hän ei voi toimia taistelussa, ellei hän saa ensiapua tai joku liittolainen voi yrittää rohkaista hänet onnistuneella suostutteluheitolla. Dragonbaneissa haarniska pienentää kohti tulevan vahingon määrää. Merhealissa se lieventää hahmon vastaanottamia haavoja. Mutta toisin kuin Dragonbaneissa, Merhealissa haarniskan suojalla on rajansa ja se ei kestä ikuisesti. Merhealissa taistelun arvista voi parantua yrttisalvoilla tai harvinaisilla parannusjuomilla. Hahmoilla on myös mahdollista ottaa taistelun ulkopuolella hetken lepo, jonka aikana he parantuvat haavasta ja taakasta, tai saadessaan ensiapua jopa syvästä haavasta. Pidempi, yön yli vietetty lepo voi parantaa hahmon kaikista haavoista sekä taakoista. Vakavimmat vauriot, ne ovat kuitenkin pysyviä. Taistelu tapahtuu aina jonkinlaisessa ympäristössä ja erilaisilla etäisyyksillä. Dragonbaneissa etäisyyksiä määritetään metreillä ja yksi taistelukartan ruutu on perinteisesti 2 metriä. Merhealissa kaikki taistelu tapahtuu mielen maisemassa ilman karttoja ja tästä syystä me käytämme 4 termiä määrittämään eri etäisyyksiä. Hahmo voi olla kontaktissa, jolloin hän on lähitaisteluetäisyydellä kamppailemassa vastustajansa kanssa. Kontaktista on vaikea perääntyä ottamatta vastustajalta vapaata hyökkäystä. Mutta ne hahmot, jotka eivät ole aivan lähitaistelun tuoksinnassa, ovat lähellä
heillä on mahdollisuus siirtyä kontaktiin tai mahdollisuus perääntyä vielä kauemmas, jolloin he ovat etäisyydellä. Etäisyydeltä useimmat kantama-aseet edelleen osuvat, mutta lähitaistelevien vihollisten on vaikeampi kuroa etäisyyksiä umpeen. Ne henkilöt, jotka ovat taistelun rajamailla, mutta eivät vielä pysty osallistumaan siihen, paitsi pisimpien kantama-aseiden avulla, ne hahmottuvat kaukana. Kaukaa voi päästä taisteluun, mutta tarinasta riippuen se voi vaatia useampia toimintoja. Siinä missä normaalisti yhdeltä etäisyydeltä toiselle liikkumiseen riittää vapaa liike, toisinaan hahmo voi yrittää hypätä yhden alueen yli siirtymällä vaikka nopeasti etäisyydeltä kontaktiin, mutta tällöin hänen on testattava, riittääkö hänen vahvuutensa. Dragonbaneissa kriittisillä onnistumisilla tai epäonnistumisilla voi olla suuri merkitys taistelun kulkuun. Myös Merhealissa Wyrmran satumainen onni tai Pelgirin kaos ovat osana jokaista hyökkäysheittoa. Mikäli hyökkäyksestä tulee Wyrmra, pelaaja saa automaattisen syvän haavan vastustajaansa sekä ylimääräisen toiminnon samantien käytettäväksi. Jos puolestaan Pelgir on kironnut hänen hyökkäyksensä, pelaajan ase on vaarassa tuhoutua tai pelinjohtaja voi keksiä jotain muuta epäonnista sattumaa hänen osalleen. Taistelun säännöt koskettavat Merhealissa kaikkia. Alhaisista talonpojista, ylhäisiin kuninkaisiin ja voimakkaisiin velhoihin. Rauta ei tunne arvoa.